Ja tervetuloa takaisin Marko Ommasen randomiseriin. Joo, saa tosi kymmen. Kuten, oi vittu! Se alkoi. Kuten huomasitte, tuosta puuttuu yksi jääpala. Et sit pitäis normaalisti käydä kyykkyseen. Niin se on tehty sammakko ystävällisemmäksi. Elikkä siitä voi niinku painella vaan sammakolla menemään silleen. Kun sammakolla ei voi mennä kyykkyyn. Älä nyt mene sinne vielä, kun... Ai sit tuo tuli takas. Haha, heppa. No nii. Miksi ei poiminut sitä? Ja kun minulla on kaiken aikaa ongelmia tämän kanssa. Mistä ei hypännyt? Mistä ei poiminut? Mistä ei... Sitä? Mistä ei tätä? Mistä ei... Perkele. Tähän ei oo kyllä. Ai niinku sammakko voi hypätä tosta yli tonne. Niin. Totta. Hitto vie, minulla on lifeit vähis. Pitää visi alkaa pelaa kunnolla nyt. Tosin. Kyllä me niinku on pyrkinyt tässä nyt kaiken aikaan ihan sille kunnolla. Ai siellä onkin tähti. Okei. Normaalissa siellä on ihan vaan joku power up. No anyway. Ei yletä mitenkään. Mene pois. Liisa, anna power up, äläkä... Hetkinen, kuka se et kulka? Ai huomenta. Me ei enempää tarvinnu. Itse asiassa en ole nuinkaan paljon niitä tarvinnu, mutta... Laitettiin nyt. Mikä siinä heiluttu? What? He? Okei. Okay. En tiedä mitä tossa tapahtui, mutta ihan sama. Oi paska. Wow. Ja mulla oli tavoitteena... Mä sanoinko me tän jo? Mulla on tavoitteena, että me teen... Yhden maailman per video. Oi helvet, tää muuten tietää tuskaa. Paitsi nyt! Mä sain ton! Luoja, kiitos. Poimi! Miksei... No niin. Perkele, ei voi olla noin vaikea. Ai niin, meidän unohdin itse asiassa kokonaan, että suuri osa tässä kentästä tapahtuu silleen, että kulkee täällä aika ylällä, niin tuohan on oikeastaan aika mitätön toki suus. No niin. Ja sit se vaan on tuo sinne. Kyllä sen on kohtuultava alemmas, ettei voi syödä sen. Mulla on uutisia sulle, ei tuu tapaa. Ja nyt mulla on tähti. Yritätkö vaan? Sit jos se olisikin jotenkin onnistunut syömään tossa, niin mä olisin kyllä... ...saanut raimarin varmaan. Tässä on jo pari kenttää ollut sellaisia, mitkä on niinku ollut ihan omassa maailmassa jopa. Tuolla on sienitalo. Mikä, oi perkele. Periaatteessa kiehtoo vähän... Vähän niinku kiehtoo miltä. Sitten kun ei keksi enää mitään sanottavaa, niin sitten rupee taas ääntelemään ton musiikin mukaan. Lehti, kiitos. Aija. No, what? Okei, tuo... Se kilpikonnan kilpiteho tuohon, mutta
joku hemmetin niinku tähtivoimainen. Tota kun tuo on niinku, miten tuo muuten voi toimia? Se on niinku taivaan takana, mut pilvien ees. Eikö se nyt pitäis olla toisinpäin? Ja itseasiassa tuo lausekin kuulosi hyvä. Taivaan takana, mut pilvien ees. Miten se niinku, okei. Okay. Siis tää nyt vetää niin outo juttu, tää randomizer, että niinku minun jutuissa tää ei oo enää mitään selkoa. Plöts. Sit loppukin jalan kesken. Tos voinu, et ois voinu yrittää vaikka laippia, mut... Ei tuo, voi helkkari. Itse se ei ois pitänyt tappaa se. Koska, itse me ei mene takas tänne. Ja sit se tulee takas tänne. Jep. Sit kun me menen tänne, se pyörii tuolla, ylällä. Sit minun ei tarvii siinä murehtia. Haha. Tyhmä pihu. No voi vittu, tyhmä Sami. Ai niin, me unohdin tuo kokonaan. No niin. Sit on enää niin iso rias. Muistipeli. Tää. No mie en muista edelleenkään, miks tuo... Missäs tuo oli? Oliks tää? Joo. Ei! Miks tää ei menny... Voi tää fucking ohjain. Niin, tosiaan, niin... kun mie silloin sanoin... sitä Yoshi Islandia pelasi, kun mie sanoin vaihdon parempaa ohjaimeen, niin tota... paremmalla ohjelmalla me tarkoitan PlayStation 4 ohjelmia ja tää, mikä mulla nyt on, Xbox 360 ohjelma, tää voi vittu tuo. Niin, tää Xbox 360 ohjelma, tää saattaa olla sellainen, että tää kyllä on niinku hajoamispisteessä, mutta no ei nyt hajoamispisteessä, mutta silleen, että se ei välttämättä ota ihan niin hyvin noita painalluksia vastaan, kun tää on kuitenkin ollut minulla jonkun aikaa tää ohjaaja, niin saattaa olla vähän kärsinyt. Laitti. Perkele. Lagi. Ja... selvä. Älä tule sinne. No, että pystyy juoksen nopeampaa kuin tuo uuji. Mitä ikinä se nyt sit tarkoittaa? Pikku hetki. Noniin, ja sit jatketaan. Ja tosiaan... en näet nää joka ikinen kenttä. Okei, tää onkin linnakenttä sitten. Sä päässään yhdestä lukosta eroon. Ja tässähän olisi normaalis kaksi, että tässä pitäis niinku just käyttää tätä liukutkikkaa. Mutta... ui saari kun mielestä. Mutta tosiaan kun tästä on tehty sammakko voipi. Sammakko ystävällinen! Miten mie sain itestä tollaset äänet aikaiseksi? Saakeli ku... vettää tämmösiä vähän... turhakin niukkoja... tilanteita. Sieni. Toinen. Joka vihdoinkin saatais yks tällänen ees. Kato perkele! Onnistui. Ja taas me ei sanoa kato, ihan kun ois vaan yks seuraaja näin videolla. Okei, tankkikenttä. Hetkinen, onks tää nyt... voi... onks tää nyt sit niinku... tarkoittaaks tää nyt sitä, että tää niinku luokitellaan linnas? Koska täällähän on lopussa se semmonen... se ihme sähkivä sellusuti tai se mikä ikinä nyt onkaan, niin...
mikä sitten niinku, se kun päihittää, niin saa sen, tulee se ihme pallero ja sitten niinku sama juttu kuin linnojen lopussa. Et onks tää niinku olevina niin sanotusti linna apua? Vai mikä tässä on niinku se homman idea? No. Tuoha, tässä nyt tällä hetkellä on mitään ihmettelyä. Tää vaan... Tui perhana! Katto ja todet. Ei se tässä ihmettely... Tässä nyt tämä ihmetteliminen ei auta kyllä yhteen tähän asiaan. Me oletaan, että se on silleen, että tää ajaa saman asian kuin se linna. Hitto, että tää mun ääntä oikeastaan välillä menee tollasiks. Jep, ajoo saman asian kuin linna. No sittenhän niinku tuo oli vähän tarpeellinen kai. En tiedä. No on, jos me meinaan mennä joka ikisen kentän läpi. Vähän ois kyllä periaatteessa kiehtonut tietää, että missä... missä niinku nuo on niinku onno lukot mitenkin. Ketä vie tänne? Ai niin! Mutta... onko tässä peräti sille, että se... sienitalo, mikä on siellä omassa pikkusaarissa siellä toispäin. Onko se peräti sille, että sinne edes pääsee? Koska tää näette, että siinä oli kaksi... siinä yhdessä kohtaa oli kaksi niitä kasveja. Mikä vaan olisi sille, niinku... tää putki oli niitä kahden välissä. Sehän voi tarkoittaa sitä, että se voi vie tonne. Tonne putkeen, mikä on tuon sienitalon vieressä. Niin, sehän sit niinku... okei. Okay. Se siitä teoriasta. Voi voi. Tuli kukka. Tää musiikki muuttuu, vaihtuu vissiin joka kerta. Mites kautta me nyt menin sinne? Täältä on nyt kaikki nää hoidettu. Sitten on enää tuo yksi reitti. Jep. Jaa. Mennään munamaan tänne toi. Laitetaan sieni. Ai, jotta hitto, jos olis niinku osannut arvoida, että tää kenttä tulee. Nyt on aika tehdä... ei riitä. Hitto kun... okei, no me... rehellisesti sanottuna me kyllä vähän munasinkin tonne. No niin, hyvä. No. Jätit sen hyppäämättä sen. Itse asiassa kun minulla tosiaan kun oli suunnitteilla, että minä teen niinku yhden maailman per video. Minä ajattelin, että tämä maailma tulee viemään niinku sen pisimmän ajan. Tällä hetkellä näyttää siltä, että niinku, tämä kestää lyhyemmän ajan kuin se eka. Mutta ekassa niin minulla oli noita feilauksia aika lailla. Oho. No sieltä tulikin tavaraa nyt jonkun verran. Mitäs kaikkea se... no kuten sanoin, sammakkopukua ja vasarapukua. Et kyllä se niinku antaa jotain tommosia. Mulla... okei, elikkä nyt sitten voi niinku todeta, että... yks tuosta putkista vie... tonne. Nyt sit toinen vie. Sinne alkuun, eiks niin?
Nyt kun me käytän ankkuri, niin katsotaan. Okei, se antoi minulle tähtikyvyn. Se on niinku, se on antanut tuo ankkurilla on nykyään, tai niinku tän randomizerin tän tommonen vaikutus. En toivo, että täällä on tulikukka. No. Sit mun on turha, jos... Pitkän aikaa minä luulin, että 7. maailma on eka maailma, missä niinku ylipäätään löytää niinku... palikasta niinku sen vasarapuun. Täältä saa ensimmäisen kerran. 6. maailman monesko aketta täysin olikaan. En muista. Anyway. Oh-oh. Nyt on ollut näitä 6. maailman näitä kenttiä aika paljon. Oi vitsiläinen nyt, meikä sä läht menemään. Meikä sä läht, joo, meikä sä läht, joo. Lopeta tuon laulaminen ihan oikeesti. Me ei sano ton joka kerran, kun meikä näin oikeesti rupee jodlottaa. Ja tässä, elikkä tässä sit nähdään, että meikäläinen ei sitten tottele itseäni yhtään. Miten toi nyt kehti toi kalatu? Ja miksi ne on ilmestynyt kaiken aikaa toi itse asiassa ihan samaa, me ei vaan jatka matkaa, jääkö ne sinne? I'm fucking out of here. Noniin. Sitten on enää... Tää yksi tämmönen... Ja... Sitten nää... Laiva. Oi hitto, miten se nyt vasta ilmestyi? Siel. Tuli tommonen oikein kunnon fuck you temppu. P-siipi. Tätkö en minun laittaa itselleen joku? Laitetaan vaikka lehti. I just want to tell you both good luck. We're all counting on you. Okei, täällä sanoi tätä samaa. Pada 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 pum pum. Missäs ne kolikot on? Jos muistatte, niin se kolikkolaiva, mikä niinku on olemassa. Niin siinähän on tää musiikki ja sit just tälle ilmalaiva kyllä. Meikäläinen vena. Tää on hidas laiva ja meikä jo tuota. Vittu hidas laiva satana, mene nyt nopeemmin ennen kuin muuta menee loppuun. Kyllä, joo. Sitten kun mulla menee noin sanatkin sekaan, kun me yritän johdattaa. Ja vaikka me just käski itteeni lopettaa. Eiks tää nyt perkelee yhtään nopeammin kuin liikkuu? Oi, toi oli hyvä ide. No osan ne tuli kukaan. Jos siitä mikään nyt on mitään iloa edes. Oi hitto, kun kävi lähellä. Luulisi, että tää sit just tulee, kun tää on selvästi tehty puusta, kun nuo näyttää ihan niin puumaiselta nuo. Ja sit kun nuo menee niin lähellä nuo liekit, nuo... En tiedä, ihan sama. Tää... Hyvä kun ne kat perus, ketkä niinku järjestää maata, niin...
Ei järjestäkään. Sitä sitten ei tiedä yhtä, ketkä ne on ne järjestäjät. Muuta puhua sitten, kun ne tulee vasta. Viikinki! A hex upon you. Oksfefefe. What? Yo, please come to the castle. I have baked a cake for you. King of the coop. Oliko se on vähän niinku siltä niinku tyyli joku vittullu kirje. Se oli itse aika hyvä. Mut anyway. Se oli se maailma siinä, niin taklataan tää maista sitten ensi kerralla. Appa kiittehän sun moro.